level three. He was not a level two executive at Microsoft. He was a level three. So pretty good promotion. And then, I just learned, I should have known that, but he never sold his house in Redmond. He still have a house in Redmond. He never moved his family to Esbold. So I look at this, I said, I don't know about the reality, but the appearances are not good. En mä tiedä, onko se sitten, että se talon myymät jättäminen, että varakkaalla ihmisellä monesti on mahdollisuus tehdä asioita, mitä niinkö normaalilla ihmisellä ei ole. Gase konsultoi Nokiaa vuonna 2010 New Yorkissa ja ehdotti ensinnäkin Olli-Pekka Kallasvuon erottamista ja toiseksi Android-käyttöjärjestelmään siirtymistä. Nokia kauhistui jälkimmäisestä ideasta ja pitäytyi omissa lukuisissa käyttöjärjestelmissään tunnetuin seurauksin. Miltä sitten Nokian tilanne tällä hetkellä voisi näyttää?